kallid sõbrad, tegemist on siis juba kolmandat korda toimuva, lauluväljakul toimuva truck show'ga ja järjest suuremaks see kõik läheb iga aastaga ja selle aastal on üllatavalt ja sellise tõsise üllatusena on siin väljas ka üks uhkemaid autosid, mis Kanadas võitis analoogsel võistlusel esikoha. Onks te totta, et tätä auto voitti Kanadassa? Joo, me oltiin siellä viime vuonna. Se oli meillä kahden vuoden unelma. Ja... Tai siis ollut meidän unelma ja kaksi vuotta kesti kaikki järjestely, että saatiin ajoluvat ja vakuutukset ja kaikki. Mutta viime vuonna siellä oltiin. Että... Ja ykköspalkinto tuli? Joo, kyllä. Kyllä että... Paljonko se otti aikaa, että tämmöinen auto sai semmoisen kuntoon, kun se nyt on? No se oli vuoden päivät koko projekti rakentaa. Koko projekti, eli designista... Ihan kaikki siitä, kun alusta tuli Suomeen, niin kaikki haako sillä, että sisältä kaikki vanhan siis originaalisuus pois. Ja sen jälkeen asennettiin säiliö päälle ja kaikki alumiinityöt, prosterityöt, kaikki uniikkia käsityötä. Että... So, onko se vaan näyttelyauto? Ei, kyllä tämä on ihan työauto. On työauto? Että, työauto. Että... Mm. Tämä rekkatyö ei ole mulle pelkästään työ, se on elämäntapa. Että tälläkin autolla on nyt ajettu vähän yli 300 000 kilometriä ja kaksi vuotta. Nyt on kolmas vuosi. Että... Kaksi vuotta ollut töissä ja 300 000 ajettu. 150 000 kilometriä tulee vuodessa kilometriä. Voitko sanoa, paljonko sitä designi tuli maksamaan? Suuri no, me ei ole koskaan puhuttu rahasta. Että tämä on elämäntapa. Niin tämä on elämäntapa, kyllä. Pelkästään puoli vuotta taiteilija maalasta tätä, että kuusi kuukautta wow. Ruotsissa. Että kyllä siihen on paljon sijoitettu. Että sanotaan, toinen tavallinen perusauton saisi valkoisen auton rinnalle, mutta niin kuin mä sanoin, kerran täällä eletään ja elämässä pitää olla haaveita ja jollain on kesämökkiä, jollain on vene ja joku tykkää jostain. Mä tykkään näistä autoista ja mulla on hyvät kaverit ympärillä. Tää on vähän niin kuin jääkiekon pelu, että yksi mies ei ole mitään, pitää olla hyvät kaverit ja hyvä joukkue, niin sit se onnistuu. Että kyllä tää on niin kuin tiimityötä, että kavereille kiitos kuuluu. Ja varmaan tänäkin vuonna tulee palkinto. No en mä tiedä oikeastaan, mä oon niin paljon saanut. Mä oon 20 vuotta tätä nyt tehnyt ja saanut tietysti paljon palkintoja ja ei se palkinnot ei ole se pääasia. Se, että näkee paljon kavereita ja on saanut paljon ystäviä ja semmoista yhteistä tekemistä, se on niinku se hienoin asia. Että nyt meillä on tässä työn alla, mä oon tullut tännekin jo uudella projektilla, mutta se on vähän myöhässä meillä, että 3 viikon päästä valmistuu uusi, vielä hienompi projekti. Että tullaan, onko se minkä tyylinen? Sitten. Se on purppuran värinen ja tämmöinen lowrider-aiheinen, vanhoja Amerikan autoja. Että tullaan sitten ensi vuonna Tallinnaan. Että... Hyvä, tsemppiä. Kiitos, kiitos. Niin, mutta kuka se Liisa Kelli? Joo, Liisa Kelli on Pohjois-Amerikasta. Hän ajaa rekkaa siellä ja jääteillä. Hän on sitä mä arvelin, että on vähän niin tutun näköinen. Tämä Truckers, joo. Tämä oikeastaan lähti siitä, että me haluttiin tähän, kun tämä on ollut meidän unelma rakentaa näitä autoja, niin haluttiin tähänkin toteuttaa ja maalata semmoisia ihmisiä, ketkä on omia unelmiaan toteuttanut. Ja Liisa Kelli toteuttaa omaa unelmaansa ajamalla rekkaa siellä jääteillä. Ja taas tuolla kuljettajan puolella on mun hyvä ystävä suomalainen rekkakuski Juuso Lehtinen, mikä on nyt 12 vuotta asunut Kanadassa ja ajaa Amerikkaa ja Kanadan väliin ja omaa rekkaa. Ja hänen haave oli muuttaa sinne ja ajaa siellä ja hän elää siellä omaa elämää. Et nämä on nämä kaikki tässä ympärillä, ketä on maalattu, niin meidän tuttuja ja ystäviä. Ja tämmöisiä ihmisiä, ketkä on toteuttanut omia unelmia, niin kuin me on toteutettu tässä poikien kanssa. Hyvä, kiitos. Kiitos paljon, kiitos.